ykkönen ja kakkonen. Joo. Kolmonen. Tää varmaan haluat olla isoilla, vaan sillä 2 vetoa päällä, kun päästään tuohon raadaan. Tää mulla on vähän ahas kenkä. Ei, ja sulla on isompi kenkä kuin mullakaan. Tää vaan älä työstä kenkää, se lusikkahan näin pitkä. Nyt mä katson peiliin. Niin. Ottaa aika ylhäältä. Ei hirveän ylhäältä. No vähän rupee olemaan loppu. Sen takia. Joo. Ojattaa ihan paremmin kuin sinä kyllä. Kytki haisi, etkä sä liisat luisata sitä. En. Laita pitää alueen tuo kortillinen piirti. Niin, nyt on pitkä. No niin, pitääkö vielä 2 vetoa päälle? Onko vielä 4 vetoa päälle? Ihan sama. Kokeilla, mikä tää on minä. Sitä on 2 vetoa. Eikö 4 vetoa päälle? Kaikkea muuta kuin naapurun naipuri. Vanhaa ihmistä. No hyvin menee, mä ehkä lujaa. Mä ei yritä ajaa lujaa. Mä voin kierroksia käyttää. Vaan isompaa vaihetta. Vaan itse. Mistä? Sulla on vaihekeppi siinä. Ei tää hei! Tää nyt pakko sulla lähellä. Sulla on isot alueet päällä. Tässä on 3-vaihteinen laatikko. Se vastaa sun normaali on 3. Tää sillä jaksat lähteä täällä. No niin. Kato. Asia. Joo, hyvin ajat. Hyvä. Kyllä se on tää rotti miehiä. Oliko se tuolla?